KuPS TV:n lähikuvassa KuPSin pääomistaja Ari Lahti. Tervetuloa. Kiitos. No kyllä varmaan tässä hyvin tärkeä tekijä tässä KuPS-innostuksessa on se, että mä oon täältä päin kotoisin, että mä oon syntynyt Leppävirralla ja sitten muuttanut vähän toisella kymmenellä ollessani Kuopioon, ja siitä se rakkaus sitten syntyi tähän niin kuin kotiseutuun ja KuPSiin jo hyvin, hyvin nuoresta iästä, että lähtee varmaan ne ensimmäiset muistot, mitä mulla on KuPSista, ne on varmaan sieltä joku 7-8 vuoden ikäisenä, kun kirjoittelin ja lueskelin Booster-lehteä silloin 70-luvulla, ja silloin jo se jalkapallo tuntui läheiseltä, ja sitten mä oon ihan pienestä pitäen seurannut urheilua aika laajastikin, mutta myöskin jalkapalloa hyvinkin tarkasti, ja sanotaan, että ehkä ne seurannan kohteet on ollut tietysti tämä kotimainen sarja, Englannin liiga ja sitten toi nämä Euroopan ja maailmanmestaruuskisat. No joo, sillä tavalla, että isä mut on niin kuin tähän urheiluun sillä tavalla opettanut, ja ihan samaa yritän myöskin omille pojille sitten viedä sitä viestiä eteenpäin. Et isä tosiaan kilpaili harrastuksen puolesta ja myöskin piti huolta siitä, että sitten tämä urheilu iskostui meikäläiseenkin. No, valmentajavalinta on kyllä pitkälti meikäläisen vastuulla. Sitten totta kai on ihmisiä ympärillä, jotka auttaa ja tekee sitä työtä, että löydetään oikeanlainen valmentaja, mutta se vastuu valmentajavalinnasta on pitkälti meikäläisen harteilla. Pelaajavalinnat puolestaan, niin ne on ehkä sitten vähän kauempana, että enemmänkin ne on niin kuin puitteiden luomista, eli sovitaan, että kuinka paljon meillä on rahaa käyttää pelaajahankintoihin, ja sitten sikäli kun puhutaan siitä pelaajien hankinnasta, yksittäisten pelaajien nimistä tai sitten siitä, että miltä toi peli näyttää tuolla vihreällä veralla niin sanotusti, niin kyllä se on päävalmentajan vastuulla, että mä haluan siitä niin kuin tavallaan sillä lailla vetäytyä, että mun homma on hommata sinne mahdollisimman hyvä valmentaja, ja hänen hommansa on sitten johtaa sitä peliä ja valita, muuten menee roolit sekaisin. Kyllä on jäänyt joo, ja se on pysynyt nämä vuodet samana, eli se on Leeds United, ja se juontaa juurensa sieltä 70-luvun Leedsin kulta-ajoista, ja se oikeastaan on ollut silleen, se on vähän niin kuin, että sitä vaan ei vasta oikein mihinkään muuhun muottiin niin hyvin istu. Vaikka paljon olen pelejä nähnyt paikan päällä eri joukkueilta ja muilta, mutta se Leeds United on se, mikä siellä taustalla on. Ilmeisesti on Ellen Roadillakin tullut käytyä. On tullut käytyä, joo, ja hyviä muistoja. Mulle tulee nyt tässä pääomistajan roolissa kaksi sellaista elävää hetkeä mieleen. Ja toinen ehkä liittyy vähän pidempiaikaiseen hetkeen. Ja se liittyy tähän meidän hopeakauteen ja se viimeiseen otteluun tuolla Mariehamnissa, jos sitten hopeamitali väri viime kädessä varmistui. Niin kyllä se oli sellainen euforinen tietynlainen elämys, mitä koki siinä ottelu edetessä, ja tavallaan se ottelu hyvin jännittävä, siellä oli toinen joukkue meitä vastaan, kotijoukkue oli putoamassa yhdessä vaiheessa ja just säilyi sarjassa, ja me taas oltiin juhlimassa siellä niin kuin hopeamitalin varmistumista, ja se kokemus sinänsä jäi hienona mieleen. Toinen sitten semmoinen kokemus, mitä en kyllä vaihtaisi myöskään ihan hevin pois, niin on se, kun pelattiin Eurooppa-cupin tai näitä Eurooppa-liigan kolmatta kierrosta, ja oltiin täällä kotiottelussa voitettu tämä turkkilainen Bursaspor 1-0, ja mennään sitten sinne vieraspeliin, ja sitten mennään sinne poliisisaattuessa, puheenjohtajakin vietiin poliisisaattuessa kentälle ja hotellilta, ja sitten muistan, kun tämä paikallinen seuran presidentti oli varannut sellaisen tasanteen, jossa oli muutama tuoli, ja se oli vähän siinä niinku semmoinen todella paraatipaikalla, ja oli noin puoli tuntia peli alkuun, ja mä seisoin siinä sitten yksikseni ja kattelin, kun oli 25 000 vihreä valkoista hullua siellä, pomppia, huutsia, ja lauloja. Ja se oli aivan eläimellinen se tunnelma. Sitten mä mietin, että siinä kun mä kattelin sitä itsekseni, että vitsi, tää on hienoa. Kyllä jalkapallo on hienoa, että tällaisen elämyksen on saanut. Että tässä voi niin kuin nauttia kolmannen kierroksen karsintaottelusta yhtä Euroopan mahtiseuraa, tietyllä tavalla mahtiseuraa, UEFA Champions League lohkovaiheessa ollutta seuraa vastaan, ja me johdetaan tätä pelisarjaa 1-0. Mä muistan aina sen, että kyllä tämä on helvetin hienoa suoraan sanottuna, ja sitten tietenkin lopputulema oli se, että kun oli 72 minuuttia pelattu ja oltiin 5-0 tappiolla, niin ajattelin kyllä koko ajan, että hitto kun tämä loppuisi, että tämä on aivan teurastusta tämä toinen osa, mutta siis aivan upeita fiiliksiä. Siinä on niin kuin kaksi sellaista niin kuin upeata kohokohtaa, jotka on jäänyt mieleen.
No cup-finaalia silloin 89, niin mä en nähnyt. Mutta sieltä mä muistan kyllä aika elävästi sellaiset niin kuin, tiedätkö, pyörämatkat tuonne Väinölänniemelle ja kesäillat ja se, että siellä oli pelejä. No silloin niitä oli viikoittain, kun oli kaksi ja parhaillaan kolmekin seuraa, mutta kaksi seuraa kuitenkin aika hyvin sitten siinä 80-luvun kieppeillä niin mestaruussarjassa silloin. Ja kyllä mä muistan sen, että se oli niin kuin vähän tajanomainen fiilis siitä jäi. Ja jotenkin tuntui, että katsojakin oli enemmän, mutta en ole kyllä ihan varma, ehkä se on vähän semmoinen harhakuva. Mutta sieltä ei oikein semmoista, että jäisi joku yksittäinen ottelu. Sellaista mä oikeastaan en silleen saa mieleeni, että olisi joku tietty hetki, mikä olisi jäänyt mieleen. Joo, no se mun harrastaminen totta kai liittyy, me pelattiin vähän tätä kortteliliigaa täällä Kuopiossa, ja mä en ollut, että olisi kannattanut enempää oikeasti harrastaa, koska mä kyllä aika äkkiä totesin, että täällä on aika hyvä tämä tavallaan tason mittari, että kannattaa lukea läksyjä mieluummin kuin pelata jalkapalloa. Mutta kyllä mä yleensä tykkäsin olla hyökkäjänä. Se oli niinku se mun niinku lempipelipaikka, että mä en ollut niin puolustusimmeinen enkä maalivahti, sillä tavalla sen paikan muista, mutta todellakin niin ei niistä ehkä semmoisia kohokohtia ole kyllä jäänyt mieleen. No kyllä ne ymmärtää sitä oikein hyvin, että vaimo kyllä sen niin kuin tiesi jo lähtömetreillä, että tätä harrastusta on vähän vaikea vaihtaa pois, että piti hyväksyä sitten meikäläinen se harrastus mukana. Ja sitten mun vanhin poika Mauri, niin Mauri on todella paljon myöskin hengessä mukana, on ollut täällä, vaikka ei ole Kuopiossa päivääkään asunut, niin on ollut Kupsin hommissa, tehnyt täällä kesällä vähän töitä ja muita, ja seuraa erittäin ansiokkaasti. Ja tässä kun uudesta valmentajasta tiedotettiin, niin ensimmäinen viesti taisi tulla Maurilta, että hieno valinta, että oli katsonut tuon tiedotustilaisuuden suorana lähetyksenä ja Espanjasta, hän siis opiskelee Espanjassa nyt, niin että on sillä tavalla oikeastaan niin kuin hyvinkin lähellä tätä harrastusta. Ja sitten mulla on neljä lasta, mulla on sitten toinen poika, tämä Urho-poika, joka on nyt sitten täyttää 6 tuossa kesäkuussa, niin Urhon kanssa muun muassa viime syksynä oli Mauri ja Urho molemmat, käytiin katsoa HJK Kups-peli tuolla Sonera-stadionilla, ja kaikki 3 poikaa seisottiin koko peli, ei istuttu pätkääkään, mulla on tapana, mä en pysty istumaan, kun katsotaan Kupsin peliä, niin Mauri siihen on tottunut, mutta Urhokin urhollisesti seisoi ja katsoi, ja siellä peliä ihmeteltiin, että kyllä sillä lailla kyllä perhettä ymmärtää ja tietää. Ja totta kai sitten myöskin ollaan vaimon kanssa nautittu näistä ulkomaan reissuista, että ei häntäkään tarvitse 2 kertaa pyytää, että lähdetäänkö katsomaan peliä vai ei, että kaikki ihan mukana. No se mitä mä tekisin, niin mä tekisin tähän kenttään liittyen 2 asiaa, eli jos puhutaan jalkapallokentästä, mä rakentaisin tuon toisen puolen katsomon ja sinne myöskin sitten muutaman tällaisen VIP-tilan sinne aition, sinne katsomon yläosaan, tuonne auringonpaisteeseen niin sanotusti. Sen ja sitten mä rakentaisin tuohon päätyyn, joka avautuu tuonne kuplahallin suuntaan, niin siihen mä rakentaisin sellaisen hotellin, johonka sitten toiseen kerrokseen tulisi sellaiset niin kuin vieraiden kestimistilat, että siellä voisi järjestää tämmöisiä vähän isompia tapahtumia, ikään kuin jalkapallo ottelu ympärille ja ennen, ja että tänne voisi tulla sitten sanotaan 1,5 tuntia, 2 tuntia ennen peliä, syödä hyvin, nauttia semmoista ilmapiiristä, että on, ei tarvitse värjätellä missään, tai että olisi hyvät valaistukset, kunnon keittiö, että olisi mahdollisuus saada tästä niin kuin oikein kunnon happeningin. Ja sitten myöskin ne majoitustilat olisi siinä aika hyvät, että sitä voisi käyttää monipuolisesti sitten tämän myöskin jalkapallotoiminnan elvyttämiseen ja mahdollisesti tätä kenttää, kun tämä keinonurmikenttä, niin tämä voisi hyödyntää monella eri tapaa tämmöisessä vähän suljetummassa ympäristössä. Me voitaisiin järjestää tänne sitten ulkoilmakonsertteja ihan niin kuin järkevän kokoisia ja hyvällä paikalla, ja meillä olisi majoitustiloja, meillä olisi tavallaan palvelua yleisölle sitten monella tapaa, että kyllä mä ehkä sitä niin kuin kehittäisin, ja sille me saataisiin tänne sitten nämä kuopiolaiset yritykset mukaan voimakkaammin, kun niillä olisi myöskin, kun ne tuo tänne vieraita, niillä olisi sitten tarjota vähän laajemmalle joukolle, olisi mahdollisuus tarjota asiakkaille ja vieraille niin parempia palveluja, ja siihen suuntaan mä tätä kehittäisin. Ja itse asiassa me oltiin tuossa, kun Suomi pelasi Unkaria vastaan tuolla Unkarissa maaottelun, niin me oltiin sitten Kuopion kaupungin semmoisen porukan kanssa
siellä mukana ottelua katsomassa ja siellä Jörin kaupungissa, joka on Kuopion ystävyyskaupunki, niin siellä oli nimenomaan toteutettu hyvin tämän tyyppinen se stadion. Se oli tosi 15 000 hengen katsomo, kulma liigassa siellä käy 4000 katsojaa, mutta kuitenkin se oli aika iso stadion ja siinä oli nimenomaan tämmöinen hotelli yhdistetty tähän tota stadion rakenteisiin ja se oli hyvin toimiva oloinen ja täytyy toivoa, että eikö vierailu myöskin toi vähän niin kuin mallia tänne päättäjille, koska se Jörin kaupunki on hyvin saman kokoinen kuin Kuopio. Ja siellä se jalkapallon rooli oli kyllä merkittävästi isompi kuin mitä täällä. Et se koettiin niin kuin kaupungin puoleltakin jo tällaisena vetovoimatekijänä. Ja se oli Audilla erittäin iso tehdas siellä Jörissä ja Audi oli erittäin voimakkaasti mukana sit siinä jalkapallon kehittämisessä. Ja myöskin tämä Jörin pormestari niin piti niin kuin jalkapalloa hyvin korkealla siinä oman kaupunkiinsa vetovoiman rakentamisessa, se rooli oli merkittävä. Ja silleen mä toivoisin, että täälläkin se nähtäisi ja ymmärrettäisi tavallaan tämän lajin merkitys. Mm. Äiti ja isä on ilman muuta se vastaus, että kyllä sieltä se on rakentunut se Arilahden persona ja ne syvimmät arvot, mitä minä edustan ja mitä kannan. Ja ei voi sanoa, että se olisi joko äiti tai isä, vaan se on nimenomaan se kombinaatio, että molemmilta, kun itse sitä tutkiskelee, niin koen saaneeni tiettyjä asioita ja olen niistä erittäin kiitollinen. KuPS TV:n puolesta haluan kiittää oikein paljon ja toivotaan, että tämä kausi vielä muuttuu tästä paljon positiivisemmaksi. No näin me uskotaan. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos.